No niin, terve kaikki ja tervetuloa takaisin Unturnediin. Nyt me löysimme sen hienon jutun, että Steamin marketplace. Voi ostaa aatteita ja Allu osti fetsin ja silmälapun ja minä ostin 3D-lasit ja kuulokkeet. Jee. Ja sitten tämän skinin tähän, että maastokuvioiden, niin hienoa. Wow. No mut mennään katsomaan, kun eiks tuolla päin pitänyt, kun ainakin ennen vanhaa ollut, siinä vanhassa kartassa, missä ei ollut tämmösiä hienoja teitä, niin tuolla oli se sota- tai armeijan telttapaikka. Mm-hmm. Tuolla päin, ja siellä oli yleensä kaikki, siellä oli yleensä kaikki niitä health kittejä sellaisia. Niin siellä olisiko kaikkea, ja sit vois myös löytää sellaisen täytettävän vesipullon. Joo, niitähän me niinku tarvitaan. Jep. Onhan siellä se telttapaikka. Tää ei ole sitä sama, sama vanha niinku telttapaikka. Tärkein asia löytää semmonen jompulla. Joo. No nyt meidän pitää ampua noi sotatyypit. Hetkinen, mitäs mä pääsen täältä pois? F. Noniin. Ui hitsi, noita armeijatyyppejä on paljon. You're gonna die. Ei mulla oo tietenkään ammuksia enää. Mulla no, on vähän. Mulla on vaan yksi nuoli. Kato jee. Hei, se tiputti militaarivesti. Nice. Oi hitsi, siinä mahtuu paljon tavaraa. Yes, lääkkeitä. Yellow smoke. Taktikan laser. Granaatti! Kato, nyt tää pomahtaa. Hienoo! Mitä noit zombit tuli kattomaan siihen räjähdyksen kohdalla, eikä ei huomannut, että mä oon täällä. Zombit. Ne vissiin tuli sen äänen luo sit niinku, mut ne on vähän... Ai nyt ne näki mut. Nehän vai haluavat halia. No tankki. Tässä on pistooli, mä haluan sen. Tankin päällä, forest military top. Hei, yönäkölasit. Nice. Military lasit. Mä näen täällä nyt aivan täydellisesti nyt vihreän. In your ass. Ai, laseri. Pistetään taktikan laser tähän. Hei, älä vie sitä. Ei, mä menen tähän. Kato, mulla on laseri. Hito laseri tässä ihme. Crossbowis. Hienoa vanhan ja uuden yhdistämistä. Kiva ääni toi, kun mä vaihdan. Hyvä luutti, täältä tullaan. Ja sota-auto. Parkkeudutaan tähän. Siellä on zombi. Ja. Täällä on zombeja täynnä joka puolella. Tapetaan me omiin näin ulkopuolelle zombit eka. Mikä sulla on healthitilanne? 54. Okei, mulla on 49. Mä tapetan kontta zombi. Mä voisin itseasiassa parantaa itteeni ennen vähän, kun mä menen tuolla. Niin, mäkin ajattelin, että mulla on ilskän lääket. Hyvä, että mulla on tää ihme yönäköjuttu. Mä näin niin täydellisesti kaikki noi. Meneekö sä sinne torniin? Mä menen toisen puolen torniin. Okei. Okay. Nyt yhdessä pelaa snipereita tai jotain. Täällä on kypärä. Bill's hat. Mites täällä tornissa mahtaa olla? Zombin ääni. Täällä tornissa on puukko ja magasine. Hei, mulla taisi olla just Avenger pistooli. Jep, mulla on Avenger. Mä heitän täältä savupommi. Okay. Pick up blue smoke, pick up yellow smoke. Pick up sandbag. Ei se nyt yks ne zombit ollu savulu. Kyllä varmaan menee kattoo sit mikä se on. Joo, ne on tossa savussa seisomas. Ei oo mitään aju mitä sieltä tapahtuu. Varo sä olisit kontta zombi siellä auton takana. Kyllä mä huomasin. Paras olla itteki kontta zombi.
Bill's hat. Jep, semmonen minulla on päässä. Mä tussautan sitä pyssyn kanssa naamaa sitä. Joo. Ha. Oi voi, kato mikä tompilla jää! No niin hyvä, nyt sahaa. Hei, mä en näe oikeastaan enää yhtään mitään, kun mulla on värit niin paskat! Herra Jumala, auta! Pakita! Mä tiputan sun helttikin. 3% helttiä. Ota helttikitti. Kiitos. Tässä on sulla militarivesti. Värit palasivat maailmaan. Kuinka paljon sulla on elämää nyt? 79. No nyt sulla on enemmän kuin missä on militarivesti? Tossa. Mä otan hyväksi aikaa pois nää päältä näyönä. Mitä hittoa ei tämmönen mitään? No arvaa, kun on 3% helttiä. Niin, jos katsois taskulampuu. Tällä olisi vihreät huusut. Minut on huomattu. Mitä? Ei ne oo mua huomannut, ne kuuli vaan ja ne meni kattomaan sitä äänen kohtaa. Kato, ne onks se tonne kohtaan, missä mä ammuin. No joo. Juu, sinne ne menee. Entäs jos mä pistän taskulampu, suuttuuks ne? Hei, mä oon täällä, zombit! We don't care about lights, te zombit. Haluuks sä oikein sinne hyökkäisen kimppuun? En. Mä heitän sen yellow smokey. Wow. Okay. Otetaan lähellä, jos saatais sieltä juotavaa. Kuinka paljon sulla on janoa? 20. Ai, mulla on 10, no sit mä kyllä juon tomppumehuun. Joo, sä saat juoda sen. Ja mulla on 23. Fuck sen you. Sen taskulampu täällä on. Starbucks coffee, joo me tarvittais semmoista. Kiitos. Lyrics. Paras mainos. Hienoja mainoksia, kun niissä ei kerrota mitään, mutta kun sen paikan nimi. Mitä? Onks tää kaupunki? Joo. Ai tää ei ookaan lentokenttä, vaan tää kaupunki. Ai niin se lentokenttä on toisella puolella kokonaan. No okei, kyllä mulla kaupunki käy paremmin. No, mennään kaupunkiin. Mennään sit. Tuolla on paikka, jos lukee dinner. Täällä on taas hospital. Tulee sitä kivalta myös. Liimaa! Sipsejä, karkkia. Emergency, doctors. Vitamiinit. Kuulostaa ihan mun ruokavaliolta. Suru, suturekit. Oh, what? Eikö se ole semmonen, minkä mä käytin jo kerran? Parannus. Vitamins. Tää on sairaala oikeesti. Oo. Lisää liima! Mä juo sitä. Nyt mä juon liima. Täällä on 2 top hattia. Tablette, eikö mulla on tilaa poimia? Sopii vaikka pesukoneen päälle. Miksi mä en saa poimittunut tabletteja? Ei oo tilaa. Mä oikeesti saa. Au. Äkki bloodbagi. Kiitos. Mulla on verenvuotoa. Miten mä pysytä verenvuotoa? Mä tein jollain rätillä. Ei mulla ole. No mulla on yks. Vitamiineja. Mä en halua kahvilan pöydältä housuja, mä haluan juotavaa. Tuo antaa mulle äkkiä se mun vuoran kuiviin. Mä haluan kaikki meidän lääkkeet sitä varten, kun mä vuoran vaan. Älä vuoda! Ei mulla ole rättäjää. Help me! All the time! Missä oikein meet? Mä juoksen täällä. Mä oon vedetään pillereistä varten, että mun elämä ei vee alas. Tiputa säkkiin!
Tiputa, tiputa! Tiputin jo! Se jäi tuon jumpin alle. Se loppui jo siellä reumaan. Siinä se on siellä. Missä se on mukaan? Se oli sen päässä äsken ainakin. No tossa. Mä pistän sen talteen nyt, että jos mut käy uudestaan tolleen, niin mä en kuole. Okay. Vettä! Palomies kirves! Butterbottle! Butterbottle! Löysikö? Joo. Onko se täytettävä vai joku? Ei, vaan ihan vain juotava. Tyhmää, mutta kuitenkin. Sit saa 50% lisää.